Mä oon selannut itse niitä viestejä, mitä mä oon laittanut tosi johannamaiseen tyyliin, että hei, olisi yksi juttu, olisi yksi idis. Pitäisikö striimaa pari keikkaa? Meillä on neljä naisen omistama Storia Productions tuotantoyhtiö, joka juuri näinä aikoina keskittyy ennen kaikkea, voisi melkein sanoa vain ja ainoastaan tämmöisen uuden keikkapaikan rakentamiseen ja kehittelyyn. Ja sehän toimii tietenkin verkossa, se nimi on Semilive. Eli siinä mä oon niinku tuottajana. Ja sitten myös sen lisäksi teen musiikkia. Julkaisen juuri oman debiuttialbumin. Ja usein kysytäänkin, että no kumpaa sä oot enemmän. Niin mä haluan kyllä sanoa, että mä oon niinku molempi. Siksi mä oon mä. Mitähän se meni? Se on ite, kun tekee, niin saa mitä tulee. Mutta eilen se meni ainakin näin. Tän nimi on Jos mä rakastan sua. Koko koronatilanne alkoi oikeastaan niinku jotenkin aukeamaan siinä maaliskuun puolesvälissä. Ei esimerkiksi varmaan kulttuurialamme ei osattu ajatella, että mihin se oikeasti tulee niinku kaikkeen vaikuttaa ja johtaa. Ankkuri ja polttoaine. No, niinhän se sitten kävi, että sai jo silleen niinku suoraan tyhjentää kalenteriin. Mut mun ehkä henkilökohtainen fiilis siinä oli se, että jos jotain voi tehdä, niin ainakaan ei ole nyt siitä kyse, että nyt ei ole just aikaa. Et nyt on aikaa, nyt tehdään. Perjantaina laitoin nämä ekat viestit. Tiistaina meillä oli oma alusta rakennettu nettiin. Ja illalla testilähetys. Se kertoo mun mielestä ehkä tästä meidän tiimistä jotain. Eli vastaus, miten Semilive lähti, niin nopeasti. Mut kuitenkin me ollaan tosi tarkkoja siitä, että mitä ei tehdä niin kuin juosten hutiloinen. Kyllähän musa-ala tässä tekee väkisinkin digiloikkaa. Semmosta digiloikkaa, mitä se on ollut silleen kokonaisuudessaan ehkä vähän niin kuin vaikea vastaanottamaan. Ja missään nimessä mä en halua vahingossakaan sanoa ikinä, että nämä striimikeikat niin kuin korvaa sitä. Kyllä mä oon kanssa ensimmäistä joukossa, kun se on turvallista, kun meidän ihan kaikille keikoille minne pääsee. Mutta ne voi tukea toisiaan. Mun on pakko sanoa, että mulla on tullut itellä melkein joka lähetyksessä tippalinssiä. Ja sitä ei ole kyllä ikinä tapahtunut missään tuotannossa. Ja mä olin silleen hämmentynyt, mikä juttu tää on. Sinne tulee artisti, yhtye, jolla todennäköisesti on niin kuin mennyt ne kesän keikat, ehkä loppuvuoden keikat, ehkä kiertue siirretty. Kaikki asiat on muuttunut. Kun siellä tulee ne viimeiset biisit, niin osa on jopa ihan sanonutkin, että mun tulee itellä kylmät väreet, kun ajattelen, että tosi ihana kokemus, ihana chattailla yleisön kanssa tai niinku vastailla kysymyksiä, kuitenkin aistia heidät täällä, mutta silti se seuraava on se, että koska mä pääsen ensi kerran esittämään näitä biisejä niinku liveen. Niin sitten nyt alkaa olemaan se vaihe, jotenkin musta tuntuu, että niinku taiteilijat alkaa niinku itse hakeutumaan niiden niinku keinojen pariin tehdä sitä omaa. Ja en mä sano, että kaikille se olisi vaikka striimikeikka, mutta siis silleen, että nyt alkaa tulee niitä uusia konsepteja, mitä tässä ajassa on mahdollista tehdä, tai suunnitelmia tai ideoita. Kulttuurialan pitää tukea itse itseään. On tosi tärkeää, että artistit, tekijät, niin kuin kaikki. Siihen on paljon muut niin kuin ihmiset, jotka on kameroiden takana ja lavojen takana. Niin se on tosi tärkeää, että me tuetaan itse itseämme. Ja sitten kaikki kulttuurialan esittävät taiteilijat kuitenkin on enemmän ja vähemmän sosiaalisessa mediassa. Niin jokainen tykkäys, kommentti ja kaikki tämmöiset jakamiset ja videoiden katselut, niin nehän on siis ihan rahan arvoista sille artistille markkinointimielessä vähintään. Sitä voi tehdä.